No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin lukea teille tämmösen runon. Tämmönen tälleet. Ja mä kerron sulle mään, että sateenkaaren pääs odottaa sua aarre, vaikka olis aivot jääs. Ja kun kapteeni sanoo sulle, nyt lennetään, niin muista tarkistaa, ettei oo pommei matka tavaroismään. Ja tää kapteeni oli itse varma niin, että kyllä me lopulta päästään Helsinkiin, vaikka olikin lentokoneen siipi tulessa siitä niin. Ja voit vaan kuvitella, mitä sitten kävi, yksi mies vapaa matkustaja kirjoitti siitä vielä räpit. Ja nämä lainit julkaistiin runokokoelmassa niin, ja tekijän nimen paikan luki Salapoliisi. Se oli aika hyvä, se oli aika hyvä. Kiitos, että katselit.